Paluu tulevaisuuteen. Paluu tulevaisuuteen. Mikä vuosi on? Onks suosio? Kävin kasarin flipperis, sit ysärin glitteris. Millennium meni, mitä hän sitä sit tekis? Paljon sun kello on 2016. Jos oot myöhäis, voidaan treffaa sun tulevaisuudes. Voi pari ukemii, vähän liian tukevii. Meininki nous just ihan eri lukemiin. Kun valot jää vähän himmenis, aika matkal kun Jenni ois vieläkin himmelis. Onks todellinen oleellis? Kaikki niin koneellis. Mistä nättii tekemistä? Etenis, jotain backia siitä on niin setelis. Paluu tulevaisuuteen, taidatko mennä vanhaan vajuuteen? Tartu tilaisuuteen, uskotko vielä tulevaisuuteen? Ei lähdetään niin backiin, DeLoreanin kiihdyttä tahtiin. Paluu tulevaisuuteen, paluu tulevaisuuteen. Maailma muuttuu, tulit se juttu, mitä sul puuttuu? Puhelin tuttuu, et sä voi suuttuu. Nostetaan voi nyt muutama päivä vielä rukkuu. Vaiheella aineella surfata netis, paneella manella mitä nyt tekis? Maapallo tallotaan rikki, minkki kädes mies karaoke sitki. Uskot vaan ittees, ei oo kellekään tääl pahitteeks. Me juostaan futureen kohti, kuka tääl oikeesti järjellä pohtii? Ostin lentävä lauda, mun on mentävä rauha. Miss on mun teksti TV? Älä odota JVG Nextin CD. Paluu tulevaisuuteen, taidatko mennä vanhaan vajuuteen? Tartu tilaisuuteen, uskotko vielä